Tervetuloa Kuru-resorttiin ja Pieni Majajärven alueelle. Kahteen ainutlaatuiseen kohteeseen, jotka tarjoavat erämaan rauhaa ja kauneutta vain lyhyen matkan päässä Tampereelta. Tässä ympäristössä yhdistyy upea luonto ja täydelliset mahdollisuudet niin rauhoittumiseen kuin matkailupalveluiden kehittämiseen. Kuru-resortin 44,5 hehtaarin alue on erinomaisesti varusteltu. Täällä sijaitsee loma- ja matkailurakennuksia varten suunniteltu rakennuspaikka, jossa on käytettävissä jopa 454 metriä rakentamismahdollisuuksia. Täällä sijaitsee myös upea, korkeatasoisesti rakennettu mökki niemen kärjessä, johon kuuluu tunnelmallinen savusauna. Tämä on paikka, joka viehättää niin lomailijoita kuin luonnon ystäviä. Pieni Majajärvi tarjoaa 73,5 hehtaarin alueen, jossa on ainutlaatuinen lintukosteikko, monipuolinen linnusto ja mahdollisuus nauttia erinomaisista kalastusmahdollisuuksista. Järvi on täynnä monilajista kalakantaa, kuten siikaa ja ankeriasta, jotka tekevät siitä harvinaisen kohteen Suomessa. Ranta-asemakaavassa rakennusoikeutta on 154 metriä ja metsästyskäyttöön on rakennettu tarvittavaa infraa, mukaan lukien riistapelto. Alueen metsätalous on kunnossa, metsissä on runsas eri ikäluokkia sisältävä puusto ja alueella on hyvät mahdollisuudet myös hakkuisiin. Täällä voit nauttia luonnonrauhasta ja silti olla vain noin 40 minuutin matkan päässä Tampereelta ja lentokentältä. Oli haaveissasi sitten yksityinen rauhoittumispaikka tai matkailupalveluiden kehittäminen, tämä paikka on juuri oikea sinulle. Ei tarvitse matkustaa kauas erämaahan, sillä Kuru Resort ja Pieni Majajärvi tarjoavat kaiken, mitä voit toivoa, luonnon rauhaa, monipuolista käyttömahdollisuutta ja korkealaatuista elämystä.